Terve! Se olisi kesä kuumimmillaan ja ollaan nautittu tässä keleistä. On ollut kaiken näköistä tekemistä ja ihan hirveästi videoa nyt tullut pihalle mutta koitetaan nyt saada sitten jotain edes ulos, niin käykääs palaamassa menneisyyteen tossa 3D-tulostuksen muodossa. Pahoittelut jo etukäteen videon pystymallisesta asettelusta, mutta tuli silloin vähän hätäisesti kuvattua, niin ei tullut kiinnitettyä niin huomiota siihenkään hommaan. Menkääs kattoo, mitä robotti Ruttusen kanssa on saatu aikaiseksi. Siinä se Ruttunen tekee testikappaletta tornia taas. Hyvin on se herö jo tullut ja tehdään näitä nyt muutama näitä testitorneja. Katsotaan mitkä on parhaat asetukset. Mennään niillä sitten. %64 tehty. 42 minuuttia mennyt, mutta siinä on lämmitykset, pedin ja suuttimen lämmitys jo mukana tuossa ajassa. Nyt siis tulee tommonen testitorni PETG-filamentille ja testaa eri lämpöjä, tulostuslämpöjä. Ja nyt on kappalefani niin 25%. Tehdään vielä sitten 33% fanilla ja 50% fanilla, niin katsotaan miten jälki muuttuu. 0% fanilla on tehty jo ja se oli aika kamalaa, vaikka Glasun oma ohje antaa, että pitäisi olla puhallin pois päältä. No niin, siinä on se ensimmäinen PETG matskusta tulostettu temp toweri. Kuten näkyy, niin meni sitten heti 2 osaan tosta yhdestä kohtaa ja aikamoista syheröä oli tossa pedillä toi loppu, että missäköhän lämpötilassa olisi sitten lähtenyt suhruttaa. Mutta analysoidaanpa tuossa pöydällä vähän tarkemmin. No niin, robotti Ruttunen olisi tulostellut vähän testipalikoita, niin katsotaan äkkiä mitä se on saanut aikaiseksi. Eli tässä nyt esimerkiksi on ihan perus PLAsta tulostettu temp toweri, eli lämpötorni. Vähän testattu, että mikä lämpö soveltuu parhaiten tälle. Tää on aika tasalaatuisen oloinen torni. Tää oli tulostettu 180-220 astetta. Tässä ei ihan hirveästi mä oon tulostellut 195 ja tuntuu pelaava. Tuossa on sitten pursotustorni. Vähän, että mikä on pursotusmäärä, onko sopiva 100%. Tuossa on toinen tämmönen pursotustesti. Tästä pitää sitten näistä pinnanlaaduista vaan koittaa arvioida, että mikä on sopiva. Mut sit se päivän aihe oikeastaan olisi tää PETG-muovi, eli mikä vähän paremmin kestäisi lämpöä. Ja tästä mä sitten tulostelin tämmösiä temp towereita kansia eri puhallinvoimakkuuksilla. Tässä ei esimerkiksi puhallinta ollenkaan. Täällähän aikamoista syheröä näkyykin tuolla sisällä. Sitten mä tulostelin 25% puhallin nopeudella tai jäähdytyksellä, kappalejäähdytyksellä. Ja tääkin on aikamoista syheröä. Ja sitten on 33%. En tiedä mihin 50% ne hävisikö se jo, mutta tämmöistä syheröä niistä tulee. Tai tässähän nyt ei oikeastaan ollut edes syheröä. Tää rupesi olemaan aika hyvä tää 33% jäähdytyksellä.
jäähdytyksellä oleva, että missäs tässä on. Se on melkein tää alin. Tässä oli muistaakseni 245 tai 250 lämpö. Mäpäs kato, jos mä löytäisin vielä sen, missä on 50% kappalejäähy. Se oli jo aika hyvä suoritus se. Näinhän mä sitä löytänyt, mutta sitten tässä on tämmöisiä kalibrointipalikoita tulostettu nyt PETGstä. Nää nyt on jo taas ihan kohtuullinen. Pinnanlaatu ei vielä ole paras, mutta pitää kokeilla NS-silitysominaisuutta. Ei tää nyt huono oo. Pikkasen on kulmissa ylipursotusta, mutta pitää koittaa tässä vielä vähän jatkaa kalibrointia ja testailla tulostusnopeuksia. Aika hyvin sain netistä kaivettua infoa ja tietoa, ja kyllä ne tommosella perusmallitulostimella, mitä mullakin on toi Creality, niin ihan hyviä tulostusnopeuksia ovat tulostelleet niin kuin siihen tehdasasetuksiin nähden. Eihän se nyt mikään Pampun P1S ole tai Creality K1 tai mikään tommonen nykypäivä noin tonnin tulosti, mutta mä uskon, että toi välttää mulla ihan hyvin. Ja nyt jos saataisiin tää pelaamaan sika hyvin tuolla PLAlla ja nopeasti vauhdit kohdalleen ja jerkit ja kiihtyvyydet ja tommoset, niin vedetään sitten tälle PETGlle. Siitä on aika helppo sitten johtaa tälle asetuksia, ja kun on saatu ne tulemaan hyvin sieltä pihalle, niin ruvetaan suunnittelemaan siihen koppia ympärille, ja sitten olisi tarkoitus asaa kokeilla tulosta. Tuolle tulostimellehan luvataan siis ihan tehtaalta tulostus, tai niinku, että sillä pystyy tulostamaan PLA, PETG, APS. Ja jos APS pystyy, niin silloin kyllä pystyy asaakin niinku ominaisuuksien puolesta. Et lähinnä se on sitten vaan lämmöt ja tommoset noin kohilleen. Ja laadukas filamentti. Mut jatketaan harjoituksia. No niin, robotti Ruttunen tekee taas kalibrointi tulostusta, ja tossa tehtiin jo yhteistuumi tämmönen first layer testi. Eikö tää tarkemmin? Ja tämmösiä neliölappuja kuitenkin. Näistä katsotaan sitten, että tulee tasainen kerros tohon noin. Ei tää tarvitse. Tasainen kerros, ja että jos tulee liian vähän tavaraa tuolta, niin jää rakoja ja liikaa, niin sitten se pursottaa tosta semmoista perunapeltoa. Nyt on aika hyvä. Katsotaan, kunhan tuolta tulee seuraava palikka, niin sillä sitten katsotaan toi flow kohilleen. Pitäisi tulla 0,4 mm seinämällä oleva kuutio sieltä. Katsotaan mitä tulee. No niin, katsotaan. Tää pitäisi olla 0,4 mm tää seinämä. Entäs toinen? No. Hyvältä näyttää.
No. Eiköhän se siitä. Rupee tää pinnanlaatukin jo paranee aika hyväksi ihan perus 0,2 millin kerroskorkeudella. Tietysti Z-siimi näkyy tai sauma näkyy tossa missä se katkaisee ton syötön, mutta sitä hierotaan sitten seuraavissa kalibroinnissa pois. On itse aika tyytyväinen jo. Katsotaan miten seuraava palikan käy. Se on täällä tulossa kanssa. Samanlainen, mutta paksummalla kerrosseinämällä varmistetaan, että on kalibroinnit siltäkin osin kohdillaan. Katsotaan miten käy. Nyt pitäisi olla 0,8. Oo. No. No kyllähän ne vaan on. Ei muuta kuin seuraava testi. Tää on siis mun nykyinen ns nopea profiili, tulostusprofiili. Ton kalibrointipalikan tulostamiseen on 0,15% sisätäytöllä muistaakseni mennyt tällä hetkellä 22 minuuttia ja siinä on pedin lämmitys ja ton tulostuspään lämmitys. Ja nyt se onkin valmis jo. Pitää ruveta mittaamaan. No niin, ruvetaan katsoa. Mä tiedän jo, että tää ei oo oikeassa koossa, mutta 1996 ja pitäisi olla 20. No. Yksi 996 ja pitäisi olla 20. Mistäskohan tää oli nyt? Tuolta. Kaksikymmentä ja pitäisi olla 20. Elikkä X- ja Y-akseli säätöä vaan. Sehän on helppo. No niin, ruvettiin tekemään Temp Toweria taas uudestaan. Tai taas, mutta tehdään nyt tämmönen erilainen. Tehdään tällä harmaalla filalla. Katsotaan mitä tulee. Onko ero? Tää se on kyllä jännä kaveri tää robottiruttuna, kun tää ei väsy. Tää painaa vaikka yön putkeen, jos niikseen tulee. Eikä oo pyytämässä palkankorotusta. No niin, semmonen siitä tuli. Voidaan tarkastella tätä tuolla sisällä vähän paremmassa valossa. Äkkiseltään näyttäisi. Se on alin on 190, sitten on 195 ja tuossa on 200 astetta. 205 ja 210, mutta
En mä tiedä, tää on varmaan tuo 195 edelleenkin aikapa ehkä paras. Paras laadultaan. Tää Glasun fila on ollut siinä 195 aika hyvä. Mutta tää nyt on koko skaalan tulostunut itse asiassa ihan hyvin. Pikkasen on montulla tuo 210 tosta, mutta ei pahasti. Tähän ei tarkenna tää puhelin taas ollenkaan. Kyllä se tuossa 200 rupeaa näköjään roikottaa tuota lankaa tuolta alapuolelta. 195 on vielä ihan siedettävä. Se rupeaa romahtaa tuo pohja tosta sillasta. Semmonen. No niin, jos robotti Ruttusella on uusi tehtävä taas. Nyt otetaan tämmöstä nopeustestiä. Että paljonko kestää nopeutta kautta syöttöä tulostettaessa. Tää on nyt 20, 40, 60, 80 ja 100 milliä sekunnissa testi. Nyt on 20 milliä sekunnissa. Katsotaan kun alkaa seuraava taso, niin kuvataan lisää. No niin, seuraava nopeus olisi käynnissä. Tuossa 40 milliä sekunnissa syöttö. No niin, nyt olisi 60 milliä sekunnissa syöttöä. Toistaiseksi näyttäisi pysyvän vielä mukanakin. No niin, 80 milliä sekunnissa. Rupee tapahtua. Ruttusella on kiire. No niin, 100 milliä sekunnissa syöttö. Pysyykö Ruttunen vielä perässä? No niin, ihan hyvin näytti Ruttunen pysyvän mukana tuossa tulostustahdissa. Tuossa on 20 milliä sekunnissa. 40, 60, 80 ja 100 on tuo yli. Ei tää nyt ihan hirveän huonoa jälkeä ainakaan ole. Eikä oo poikkeamia eikä oikomisia tossa tulostuksessa. Oikeinkin nättiä jälkeen 100 millin syötölläkin. Tänne koittaa ajaa vielä 120 milliä ehkä jollain testillä sitten. Jestäskö tää tarkentaa huonosti? En tiedä, tuolla ehkä vähän näkyy. Mut 100 millillä taas sitten ei. Oon todella tyytyväinen kyllä lopputulokseen. Nyt sä rupeat tekemään tuommoista retraction testiä. Katsotaan mitä siitä tulee.
No niin, Ruttunen sai senkin testin tehtyä ja siinä näkyy vähän tuloksia, eli kyllähän sieltä hämähäkin seittiä tulee, mutta sitten tuossa ylempänä on jo todella hyvää. Katsotaan kohta vähän lähemmin tai tarkemmin. Otetaan se pedistä irti, kunhan se on vähän jäähtynyt. No niin, nyt näkyy. Jos alimaisissa on ihan hirveetä seittiä, sitten se toiseksi alimmas vähenee, kolmanneksi alimmas vähenee. Miksei tää voi tarkentaa? Keskellä on vielä tuommoista vähän haihammasta. Sitten tuo ylin onkin jo ihan hyvä. Todennäköisesti se sitten päädytään siihen asetukseen. Muistelisin, että olisi 06, 081, 12, 14, 16 takaisin vetoa. 1,4kin varmaan riittäisi. Aika samat on 1,4 eli 1,6 milli. Joo. 1,4 milliä se me laitetaan sitten. Näyttäisi aika hyvä. No niin, tämmönen kalibrointipalikka tuli tällä kertaa ulos tulostimesta. Eli 10, 15, 20 milliset reijät ja sitten 31 milliä leveys ja 69 sitten toiseen suuntaan ja 3 milliä paksu. Lähdetään mittaille, katsotaan millaisia mittoja saadaan. No niin, nyt on taas testipalikkaa tulosteltu, niin tossa oli tää oli se ensimmäinen, niin tässä pikkasen mitat heitti. Tää oli pikkasen piikanen tää pituus tässä ja leveys. Paksuus on okei. Reijät ei tietenkään osunut kohilleen. Sitten mä tein korjaukset siihen, mutta siinähän kävi sitten perinteiset, että kun mä mittasin tän, niin mä en muistanut että se pitää jakaa kahdella se tulos, että nyt se laajensi sitten tätä palikkaa niin kuin molemmilta tahoilta aina sen erotuksen verran. Olisiko se ollut tää oikein tarkistaa paljonko se oli. Se oli 0,32 milliä. Jäi liian pieneksi. Ja sitten mä laitoin sen korjauksen siihen 0,32 milliä, niin sehän tietenkin laajentui sitten sen verran liikaa. Eli tää on nyt, katsotaan, saadaanko me yhdellä kädellä mitattua. Tää on niinku 30,68. Tää on sitten 30,32 pitäisi olla. On hankala. Ei tätä saa mitattua yksin. Tai yhdellä kädellä. Ei. Joo, 30,31 tai 31,31. Tämän pitäisi olla 31 milliä siis. Ja tämän pitäisi olla sitten 69 milliä, niin
Tää on 68 ja 77 ja tää on sitten 69 ja 28. Ja reijissä sitten tietenkin sama homma, sama homma, että sehän muuttui sitten kanssa. Et näistä mä nyt laskin, että paljonko reikää pitää isontaa ja päädyin semmoiseen tulokseen kuin 0,24 mm. Niin tulostetaan nyt vielä kolmas palikka ja mitataan siitä sitten, osuko kaikki kohdilla. No niin, taas olisi tulosteltu. Katsotaan. No se on aina yhtä hankalaa mitata tätä. Kolmekymmentäyksi, niin kuin pitääkin. Kuusi, 8, 9, 9. 6, 9 pitäisi olla. Ihan ok. Kympin reikä 0999. Nämä reijät on vielä hankalampia mitata näköjään. Neljätoista, 99, 15 milliä pitäisi olla. No joo, 19, 99, 20 ja 20 pitäisi olla. No nythän ne rupees olla suht kohdilla. Sitten pitäisi rupea kalibroimaan vielä PETGlle, mutta se nyt on sama prosessi. En tiedä jaksanko kuvata sitä. Kuka sitä jaksaa samaa katsoa uudestaan. No tämmönen tuli nyt tulosteltua sitten tutulle ralliautoa mittarinäytön tai näytön kautta mittarista. Kiinnityslevy. Tää on nyt Proto ja PLAsta tehty. Niin laitetaan tää sovitukseen. Katsotaan osuuko mitat vai tarviiko muuttaa jotain. No niin, tämmönen tuli sitten siitä lopullisesta versiosta, eli PETG-muovista tulostettiin suoraan pedille ilman raftia, pelkällä skirtillä. Tuli aika hyvä. Kolmella tai niinku seinämällä ja 3 pohjaa ja 3 kattoon. Tän nyt ei tarvi mikään erityisen jäkkä ollakaan, kun se näyttö kiinnittyy tosta noin, niin se näyttö itsessään jäykistää jo tän rakenteen sitten. Semmonen se. Kiitti kun katsoit taas videon. Koitetaan tossa tehdä vielä yksi video jossain välissä valmiiksi tässä kesäloma-aikana, niin saatte sitten ihmetellä, mitä sieltä seuraavaksi sitten tulisi. Mutta se sitten aikana.